No niin, kiitos. Helsningar from Österbotten, eli terveisiä täältä Pohjanmaalta. Ja tosiaan olen Tatjana Asplund ja olen Vaasan kaupungilla töissä liikuntapalveluissa liikuntasuunnittelijana ja mulla on vastuualue soveltava liikunta. Ja kiitos kutsusta tänne. Ihanaa, että pystyttiin järjestämään tämä näin, kun toi koronapahus sekoittaa näitä kaikkia meidän juttuja. Niin, mutta hienoa, että on tämmöisetkin välineet ja tämmöisiä pystytään järjestämään. Ja tosiaan on ollut ilo ja kunnia olla mukana miettimässä huippuporukan kanssa näitä uusia suosituksia ja uusia kuvioita ja hienosti hommat on kehittynyt siitä, missä joskus ollaan oltu, että tämä on tosi upeata työtä. Ja tosiaan niin mä käyn nyt sitten vähän läpi, niin kuin missä mun työssä tulee käyttöä näille, miten me tosiaan käytännössä hyvänä työvälineenä käytetään näitä. Ja yritetään pysyä sitten tuossa aikataulussa kiinni. Eli tosiaan niin erittäin hyvä väline on meidän luennoissa ja kursseissa, eli meille tulee paljon pyyntöjä erilaisiin luentoihin, yleisöluentoihin, ja nämä tulee ihan siis, voi tulla kaupungin omilta tahoilta, yhteistyökumppaneilta, yhdistyksiltä, järjestöiltä, oikeastaan ihan keneltä vaan, eli käytetään paljon siellä, ihan sillä lailla, että käydään läpi näitä uusia suosituksia. Ja tosiaan, kun mullakin soveltavaan liikuntaan kuuluu myös nuo ikäihmiset, niin meillä on niin kuin aika laaja käyttö tämä, että käytetään sekä soveltavaa että ikäihmisten yli 65 suosituksia. Ja sitten on kursseja, mitä meillä on jonkin verran. Eli itse olen käyttänyt noita aikaisempia, niin olin vuoden, en omista syystä, vaan pyydettynä olen vankilassa, niin siellä on tullut paljon käytettyä. Ja sitten meillä on paljon tämmöisiä niin kuin elämäntapakursseja, mihin pyydetään mukaan lähinnä vetämään osuus liikunnasta, terveydestä, hyvinvoinnista. Niin siellä on suurta käyttöä. Sitten meillä tapahtuu liikuntaneuvontaa ja nyt meillä on vähän tullut organisaation muutoksia, eli tämä tulee on tosi merkittävä osa tämä liikuntaneuvonta, eli meillä on 3 liikuntaneuvojaa, jotka tulee antamaan meillä säännöllistä liikuntaneuvontaa ja sitä tullaan antamaan ihan niin kuin kaikissa ikäluokissa ja se tulee olemaan ihan yksilö liikuntaneuvontaa ja sitten mahdollisesti ehkä myös pienemmissä ryhmissä, eli siinä nämä tulee olemaan todella isona apuna ja lisäksi sitten minä annan myös liikuntaneuvontaa. Ja yleensä ne pyynnöt sitten tulee tuonne yhdistysväen puolelle tai sitten näihin työllistämisjuttuihin. Mutta tosiaan liikuntaneuvontaan. Sitten yhdistykset on yksi mulla tosi iso yhteistyöporukka. Eli teen tosi paljon heidän kanssa yhteistyötä ja paljon tulee pyyntöjä jäseniltoihin, jäsenpäiviin, erilaisiin retkipäiviin, niin siellä aika paljon tulee sitten tästä puhetta ja tähän on tosi paljon hyötyä. Ja tosiaan tämä, nyt kun mä näistä puhun, niin tämä ei ole sitä vaan pelkästään, että me niinku jaettaisiin tätä materiaalia, vaan me kyllä käydään ihan läpi sitten. Jaetaan totta kai, kopiokone käy kuumana, tulostellaan sitten näitä uusia versioita, mutta myös kerrotaan, että mitä tämä tarkoittaa. Ja mun mielestä tämä on tosi ihana, tämä on paljon inhimillisempi nyt tämä uusin suositusversio, koska siellä on siitä unesta ja paikallaanolosta, ja sitten mä tykkään itse tosi paljon arkiliikunnasta, niin musta on ihana ihmisille sanoa, että hei, että puolukkametsässä, mustikkametsässä, sä meet omenoita keräämään, poimimaan, niin kaikki on sulle, kun sä laittaisit rahaa pankkiin. Et mä oon tosi iloinen tästä. Sitten hei, mulla lähtee kyllä juttu sitten tosi paljon ränsyille, että mä yritän tuota kelloa katsoa tuossa koko ajan. Oppilaitokset on kans tosi tärkeä juttu meillä, eli mulla on tosi paljon harjoittelijoita, lähihoitaja, kuntoutus, sosionomi ja sitten on meidän toi Oopu Akademi, eli liikuntaan suuntautuvat luokanopettajat, niin on mulla harjoittelussa välillä pitkissäkin, niin se on myös niin kuin mun apuväline heille, eli kun heitä kiinnostaa tosi paljon tämä soveltava, niin se tulee olemaan kyllä tosi hyvä työväline heidän kanssa.
liittyen ihan heidän työssäoppimiseen ja opiskeluihin. Sitten tapahtumissa paljon, eli ollaan usein joko standilla tai sitten ihan niin, että meillä on siellä oikeasti jotain konkreettista tekemistä, niin paljon ihmiset tulee nykäisen hihasta ja kyselee ja kertoo omaa taustaa, niin tämä tulee olemaan siinä ihan mieletön apu. Ja sitten meidän kaupungin sisäinen, eli meillä on paljon yhteistyötä sosiaali- ja terveyspuolen kanssa ja nyt kulttuurin kanssa aika merkittävää, niin myös heille, eli kyllä mä koen, että me alan ammattilaisena niin ollaan sellaisia viestinviejiä myös sitten tälle puolelle ja me tavallaan huolehditaan siitä, että kaikki tarvittava tieto ja materiaali on myös sit heidän saatavilla, koska heillä on sitten se oma työsarkansa, niin me voidaan niin kuin tässä auttaa sit heitä aika paljon. Ja sitten tosiaan koulutuksissa tulee olemaan hyvä apu, eli yhdistyksillä on paljon näitä liikuntavastaavia, niin se tulee olemaan siellä. Ja tosiaan nyt kun puhun näistä yhdistyksistä, niin ne on niin kuin mulla pääosin kaikki eri vamma- ja sairausryhmään kuuluvia yhdistyksiä, niin tulee olemaan ihan hyvä apuväline näissä koulutuksissa. Ja sitten tietenkin mun kaikki ohjaajat, eli mitä mulla on tuolla työkentällä, niin ensisijainen hyvä apuväline heille. Eli heidän kanssa tullaan käymään nämä sitten läpi vielä kunnolla ja tosiaan he saa siitä hyvän apuvälineen myös sinne heidän omaan työkenttään. Ja tämähän on niin, että jokainen yksilö on yksilö ja tätäkin pitää varmasti, siellä on osa yksilöistä, joilla on moninaisia sairauksia taustalla, niin pitää myös osata vuoropuhella näiden ihmisten kanssa ja sitten soveltaa myös näitä suosituksia. Että tässä, pysynkö aikataulussa, minuutti yli, mutta niin ei Vaasa kiittää, toivottaa kaikille oikein ihanaa alkanutta syksyä huolimatta kaikista muista viruksista ja pitäkää itsestänne huolta ja toisistanne huolta. Minä kiitän.